Hei Miikka, tiedätkö, kaikki nauhoittaa. Kaikki nauhoittaa. Ihan kaikki vehkeet. Terve! Päivää. Sä et ole vieläkään jäänyt partaa pois. En. Eiköhän tää nyt rupea olemaan vähän tämmönen hävitty taistelu. Tai voitettu. Riippuu miten asia tarkastelee. Hei vaan. Terve sinnekin. Onko kaikki hyvin? Toivottavasti. Toivottavasti. Mä ajoin parailen pois. Ei ehditty nauhoittamaan partakästiä. Ei keritty siihen, no, se olisi sopinut tähän aiheeseen, tämän päivän aiheeseen ihan hyvin. Tosin vielä paremmin, jos me olisi puhuttu sitten kunnon näistä Special Forces-peleistä, mutta kyllä mun mielestä panssarivaunutkin on aika Special Forces. On, kyllä, kyllä. Tosiaan, tänään puhutaan panssaripeleistä. Tai oikeastaan alun perin oli, että puhutaan kahdesta panssaripelistä, mutta puhutaan nyt pikkusen enemmänkin sitten. Mikspä Mutta ennen kuin mennään aiheeseen, niin ei... Meillä on joku viikon krääs. Viikon krääs. Näet sä, mikä se on? Näen, kyllä. Näytä meille. Mun puhelimeni. Niin, se on mutta tosi hieno. Se on. Onko siinä Commodore 64 emulaattoreita? Ei valitettavasti asennettuna ainakaan. No, mutta huomasitko sinä sen Commodore-puhelimen? Huomasin, kyllä pikkusen kutkutteli, vaikka Domen uutinen olikin ehkä vähän erilainen kuin mun reaktioni. Onhan se toki, että eihän Commodoren kanssa mitään ole tekemistä, koska jotain italialaistyyppiä tekee Commodore-puhelimen, mutta on se silti retetä, että... Commodore Android-puhelimen. No joo, mutta kyllä, kyllä niitä kuoria saa tilattua. Kyllä. Joo, mutta kun tämä aiheuttaa syvää sisäistä tuskaa sen takia, koska se oli varmaan niin kuin muutama vuosi Commodoren konkurssin jälkeen, kun mä oon Saksassa messuilla, ja silloin jo näin, että ei ole totta Commodore-pöytäpuhelimia. Kyllä. Ja tyypit. Siihen aikaan vielä näköpuhelimet oli sulle tuleva trendi, että kohta tulee kaikille näköpuhelimet, niin niillä oli, että kohta on Commodoren näköpuhelimia, puhelimia tulevaisuudesta. Kyllä. Ei nyt, ei ihan tullut, ja näköpuhelimista ei koskaan tullut trendiä, mutta niin. Ei, no, nykyään kaikissa puhelimissa on näköpuhelin. No on, mutta ei sitä onneksi tarvitse käyttää, että jos haluaa esimerkiksi lauantai-aamuna vähän huonovointisena puhua puheluita, niin... Mä oon soittanut yhden näköpuhelun. Joo. Ja se on kaksi puhelinta sitten, kun... Testasin veljen kanssa, että toimiiko tämä. Toimiiko? Kyllä se toimi. Siellä se pellolla oli jotain tekemässä ja mä olin kotona. Ja... Onko pikkuveli? Isoveli. Koska meillähän on viikon krääsänä pikkusisko. Kusisko? Kyllä. Aivan. Vai jos on kakkosen pikkusisko figuuri. Erittäin hieno ja himoittava paketti. Siis tämä paketti. Haluan nyt kategorisesti selittää, että puhun nimenomaan tästä paketista. Paketista ja figuurista, ei pikkusiskosta yleensäkään. Ei. Kyllä pikkusiskot joillakin ihmisillä on ihan sellaisia, että niistä kannattaa puhua ja voi puhua ja mielellään puhukin, mutta tämä on sitten vähän sellainen vaarallisempi pikkusisko, ainakin jos päästään sen vähän tuikkaamaan. Niin, ja jos ei päästäkään, niin Big Daddy on jossain kulman takana odottamassa. No pitää olla vaan silleen harmittoman näköinen, että ei, minulla ei ole mitään pahoja meininkä ja pikkusiskoa kohtaan tässä, että minä vaan täällä käppäilen ihan. Huomaamatta ohi, ja minulla ei ole haulikkoa selän takana. Ei. Joo. Mut komea on. Se on ihan nätti tämmöinen pieni Choking Hot Sword-lelu, jolla pystyy tappamaan itsensä, jos haluaa. Kyllä mä pystyisin tämän aika pitkälle nielemään. Se olisi ehkä ensi viikon jaksossa. Katsokaa livenä. Jukka syö figureita. Siis tämähän olisi aika hieno friikkisirkusjakso sitten, kyllä, että kyllä. Syödään vuoron perään erilaisia figuja ja sitten katsotaan, että kumpiko ensimmäisenä, kummalla pettää ensimmäisenä pokka ja painaa hätänumeron numero. Ja kasettipelejä vähän niin kuin syödään kasettinauhaa ja muuta. Ja... Sitten... Löytyy retropeleillekin ihan uutta käyttöä. Kyllä, täysin uutta käyttöä. Sitä paitsi tässä heti ajattelin siitä, että miten hauskaa on sen jälkeen mennä kakalla. Kyllä. Ajattelen, että sulla tulee 50 metriä kasettinauhaa pyllystä. Voi sitoa toisen pään tolppaan ja lähtee vaan kävelemään hitaasti kadulla. Ja katsoo, miten pitkälle pääsee ennen kuin sinipukuiset sedät tulevat kysymään, että mitäs täällä tapahtuu. Ja näin pelikopteri saavuttaa jälleen tuon huipun. Huipun, joo. Huipun. Kyllä se on huippu, se on kun tuonne alaspäinkin kattoo, kun kääntää se. Kyllä. Joo. Mutta niin, jos tässä näistä mikrofoneista sen verran, että tässä on nyt tällainen koenauhoitus, että meillä on tämä perinteinen, tuolla kamerassa on perusmikit, sitten meillä on tässä nämä toiset mikit, joista mä muistin, toivottavasti on yksi asetus päällä, että
kun joskus oli sitä, kun innostuttiin liikaa, niin tuli särö. Ja minä sitten löysin tuosta mun nauhurista, joka on tuolla noin, niin asetuksen, että tällä voi vähän leikata nämä huiput pois. No, nyt on sitten tämä Ratserin Seiren, josta on artikkeli saitilla. Ja jota sä kovasti kehuit, josta kovasti pidit. Joo, mutta se on vaan helvetin kallis. Se on silleen aivan tuhottoman hintainen laatuiseksi, että sillä tosiaan se, että mitä eräs podcastaja ja kaverini tässä kommentoi, kun miettii, että jos se hinta on siellä 100-150, sit se on ihan hyvä, sitten kun katsoit, että 200. Joo. Että sillä rahalla saa, me saataisiin tähän niin kuin nämä telineet kummallakin mikkisuun eteen, miksaus, pieni mikseri, jne. Kaikki sellaiset, kaikki varusteet, mitä voi käyttää vaikka mihin muuhunkin. Mutta sitten sulla on kasa laitteita ja piuhoja ja mikseriä pitää säätää, kun taas tämä on nyt tällainen helppo. Tästä vaan menee USB-piuha tuonne läppärille, mikä tuolla nauhoittaa koko ajan. Kyllä se nauhoittaa. Nauhoittaa. Joo, ja siinä on näitä eri modeja, että jos mä teen spiikin, niin mä pistän sitten yhden spiikkitilan, ja nyt tässä on tämmöinen kaksisuuntainen moodi, että se näyttäisi kuuntelevan meitä yhtälaisesti, kun siellä on mikki eri elementtejä eri puolilla. Tasa-arvoinen mikrofoni. Kyllä. Ja että nyt sitten kokeile, että mitä se tähän sanoo. On näköjään vähän, se on aika painava tämä mikrofonin elementti, sinänsä liian painava tälle jalustalle, koska toi, se on valunut alaspäin kiinnikkeessä tuohon nojaamaan tätä vartta vasten. Joten nyt me voidaan, ei saa potkia niin paljon tätä hienoa huippupöytää, kyllä, mitä katsojat eivät tässä näe, että siinä on hyvä pöytä. Kyllä, hyvä pöytä. Siis on se teknisesti aika hyvä mikki. Katsotaan nyt, että mitä mikkilähdettä tässä sitten lopullisessa nauhoituksessa käytetään, mikä kuulostaa parhaimmalta. Kyllä, ja jos ei muuta, niin voidaan yrittää kinnuta Razerilta sponsorirahoja. Aivan mahtava mikrofoni, hei, tämä on loistava, me kehumme tätä suunnattomasti täällä. Tämä on myös hauskasti, että tässä on siniset ja vihreät Razer logot, mikä varmasti toimii meidän green screenin kanssa oikein hienosti. Joo, mutta ne ei näy tonne päin ja unohin muuten sammuttaa printerin. No, mutta katsotaan, miten mikrofoni sen nappaa. No kyllä, mutta siis tämä nappaa. Miehekäs taustaryhmiin sopii hyvin panssarivaunuaiheeseen. Kyllä, Oikein, kun tiikerin moottori käynnistyisi tuolla naapurihuoneessa. Se käynnistyi veivaamalla. Inertiat annetaan ja sitten lähtee Maybach pyörimään. Niin. Ja napsahtaa kuulemma aika mukavasti näpeille, jos sitä kampea pyörittää vähän huonosti. Kuulemma on aika ikävä ylläri, jos siihen ei osaa varautua. No, tänäänhän, tämän nykyaikanahan on näitä tiikerin veivaajia on ammattitaitoisia joka paikka täysin, että epäilyttä se on hieno peli ja ehkä minä jonain päivänä saan World Hunterissa vielä itselleni grindattua senkin, että nyt läksin pistin kehitysputket siihen suuntaan, että jonain päivänä minulla on tiikeri. Se on erinomaisen hauska tankki, jos sitä pelaa niin kuin tiikeriä pitää pelata. Eli miten tiikeriä pelat? Istutaan kaukana ja ammutaan 8-8 kaikki paskaksi. Joo. Se on tarkka ja se on tehokas helvetin kauas, niin sillä kelpaa rysyjä rysytellä. Joo. Mä oon, no, ei mennä nyt niin pitkälle vielä. Aloitetaan vähän historiallisemmasta, että jos näitä vanhoja tankkisimuja nyt ajatellaan, niin mä kattelin äsken vielä Wikipediaa ihan muistivirkistykseksi, kunpa tuo printeri nyt jo lopettaisi, että mikä on vanhin tankkipeli? Tietokone tankkipeli. Jumakaan. Se on Panther vuodelta 75. Siis selvä. Millä koneelle? Kysymys, jota ei olisi pitänyt kysyä. Jollekin, millekä lienekään, ei voi tietää. Jollekin tietokoneelle. Joku tietokone, kyllä. Joo. Tietokone. Luultavasti ehkä joku mikrotietokone, joku minitietokone kenties. Mikrotietokone on kotona, minitietokone oli iso kone, joka on kotona, ja sitten nämä sun vähän isommat koneet, joo, niin ne on taas oma asia. Vuolta 75, se on vanha genre. Kyllä. Ja on sen jälkeen ollut tankkipelejä, jos jonkinnäköisiä. Ja jos nyt vähän sen yrittää
Arponin Mikroprosen tankkipelit 80-luvulla oli ehkä mulle ne ensimmäiset merkittävät tankkipelit. Kyllä. Muistan itse, että ensimmäisiä, kun mä, meidän oma ensimmäinen PC 286, mikä ostettiin kavereilta käytettynä, yksi peli, mikä siinä tuli mukana, tietysti piratisoituna, oli nimenomaan MX Tank Platoon. Ja voi miten sitä pelattiin. Joo. Se oli törkeen hieno peli aikaiseksi. Kyllä, siis. Ja kakkosesta en muista niin hyvin enää, mutta juuri se ensimmäinen MX Tank Platoon, niin se oli sellainen peli, mikä... Ajattelin, että se oli raskaan luokan strategia, panssarivaunusimulaattori ja mainstream-hitti. Kyllä. Se oli sitä aikaa, kun pelaajien mainstream oli ehkä vähän erilainen tämmöinen demografioilta kuin nykyään, mutta en mä tiedä, kyllä mä veikkaan, että jos joku tekisi nyt jonkun todella näyttävän, niin kuin MX Tank Platoon oli siihen aikaan todella näyttävä peli, vaikka sitä nykyään ei ehkä uskoiskaan. Jos joku tekisi nyt ihan AAA-luokan presentaatiolla jonkun hyvän tankkiräimen, niin kyllä mä veikkaan, että se olisi hyvinkin suosio saada. Onhan World of Tankskin noussut ihan siis verkkopelien kärkiluokkaa. Joo, no itse asiassa eräs tuttavani tekee mobiilille nykyaikaista MX Tank Platoonia. Tämä Spearhead Platoon löytyy internetistä. Sitä on aika pitkään tehty ja se... En tiedä, mikä on aikataulu tällä hetkellä, mutta se näyttää varsin hyvältä. Se on 3D-grafiikalla toteutettu taktinen panssarivaunusimulaattori taistelupeli. Siellä vedetään full the gapissa. Nice. Oikein, jos joku ei tiedä termiä, niin full the gap on Saksassa, vanhassa Itä-Saksassa, nykyisessä Saksassa, paikka, mistä odotettiin, että kun kolmas maailmansota syttyy, niin se on se paikka, missä neuvostoliittolaiset panssaridivisionat tulee ja yrittää läpi Saksan, Ranskan, Belgian, niin että siellä full the gap-skenaario on se, että missä todellakin kaikki maailman raskas rauta kohtaa maassa, ilmassa. No, Mercedes siellä ei ole, mutta siellä A10, sun rakkaat A10, kyllä, ne vetäisi siellä neuvostoliittolaisten panssaridivisioonin ja ne, parhaana kaverina siellä päällä on valtavat ilmataistelut käynnissä, ilmaherruus, maaherruus, ja sitten katsotaan, että korkkaako Neuvostoliitto linja vai ei. Mm. Tuttu muistaakseni myös Red Storm Risingista. Kyllä. Joo, tässä päästiin heti aika hyvin innostumaan Full the Gapista ja Spearhead Platoonista. Ehkä se M1 oli niin helvetin hieno peli kyllä. Siinä komennettiin, oliko se ne osasto, neljän tankin osasto. Joo, joo. Joo, ja kun mennään siellä ja annetaan osastolle muodostelmakomentoja, että nyt viisto oikealle, viisto vasemmalle, jono, jne, ja mennään ja johdetaan. Ja vähän tulee välillä tulta vastaan ja damaa, mutta totta kai yksi Abramsilla kosketetaan vihollista. Jep. Koskettakaa toisianne. Tai he yrittävät koskettaa. Ne tulee ja sitten tulee semmoinen, että otsaläps ja toinen tulee, että tööt! Sormi tuli just takaraivosta läpi. Jep. 10 kilometrin päästä. No ei ihan. Ei nyt ihan. Tom Clancyn kirjoissa ehkä, mutta ei oikeassa maailmassa. No kyllä, ei se Clancykään nyt ihan noin. Skifiksi niitä pitää. Ei. Joo. Mutta hyvä kirja. Joo. On kyllä. Nyt harvoja Clancyn kirjoja, mitä vielä viittii lukea, mutta jotenkin mun Clancy-vaiheeni on vaan mennyt ohi silleen, että en tiedä mikä siinä oikein on tullut vastaan, mutta jotenkin. No, nyt me ajaudutaan aivan totaalisen eri raiteelle. Puhutaan nyt edes panssarivaunuista. Ja M1 oli myös sinänsä aika harvinainen peli, että se oli harvoin moderneja panssaripelejä, mitkä on onnistunut, no, mitä yleensäkään on olemassa. Moderni panssarisota ei ole semmoinen aihe, mitä hirveästi mun käsittääkseni peleissä on luodattu. Onhan nyt jokunen ollut, mutta... No, Platoon 2 ja muutama muu, mutta ei nyt mitään sellaista, mikä heti säväyttäisi, mikä heti tulisi mieleen. Että kyllä se on ne toisen maailmansodan panssarisota, etenkin itärintamalla vähemmässä määrin. Länsirintamalla ja vielä vähemmässä määrin Afrikassa, niin se on se, mikä myy, se mikä on seksikästä. Toki. Se. Ja ennen kaikkea, kun sä teet panssarivaunupeli, sen pitää olla sellainen, että siinä on tiikeri.
tietysti. Niin. Niin kuin esimerkiksi tämä muutaman, no sitten varmaan nyt jo 10 vuotta aikaa, tämä pienen jonkun Itä-studion tekemä T34 versus Tiger-peli. Joo, se oli ihan kiva siinä mielessä, että tyypillinen pienen Itä-studion peli, että ideaa ja kaikkea vaikka miten paljon, mutta sitten sellaista vähän vaillinaista toteutusta ja pukeja ja muuta. Hirveä vaikeustaso. Joo, se oli näitä tehdään peliä realismista tykkääville ihmisille. Kyllä, se oli peli, mikä piti pelata uudestaan niin monta kertaa, aina oppi ulkoäkkiä, joka sen skenaario on, että missä on joku vihollisten panssaritorjunta patteri, koska ne PST-asemia ei voinut käytännössä katsoa nähdä ennen kuin jostain 2 kilometrin päästä tulee murkulatornin läpi. Ja... joo, kun sehän se sen pelin pahin ongelma oli, että kaikki oli valmiiksi skriptattu. Kyllä. Ja kaikki tapahtuu aina. Että se on nyt vähän se ongelma, että pitäisi tehdä dynamista, mutta kun on pieni itäfirma, niin ei niillä ole paukkuja tehdä. Ja ei, oikeastaan ei sillä tavalla kuulu edes perinteeseen tehdä dynamista ja muuttuvaa. Että on vähän pelinteossakin näkyy tämä neuvostoliittolainen perinne, että joku aina komentaa ja tehdään kaavan mukaan. Jep. Vähän jos tälle pahasti sanoo. Mutta teki se paljon oikeinkin. Se teki. Hyvä tämä vahinkomalli. Se oli oikein mukava, jos palkoittaa Tigerin kanssa jotain T34 parin kilometrin päästä tornia ja katsoa, kun torni lensi. Ja tykkäsin myös siitä, että se oli yksi niistä harvoista peleistä, missä piti oikeasti huudattaa Tigerin moottori tyhjäkäynnillä taistelun aikanakin kovilla kierroksilla, että se tankki yleensäkään toimi. Ja sitten rupesi moottori ylikuumenemaan ja öljyt lensi pihalle koko paska hyytys rinteeseen. Se oli hauskaa. Oh. Mikäs tämä yksi toinen itärintaman tai itätiimin vähän modernimpi T55, T62 peli? Myös en ole sitä pelannut. Realistinen. Muistan sen hyvin etäisesti, mutta siis nimeltä aiheelta, mutta en ole koskaan pelannut, en muista mitään konkreettista. Se oli saatana vaikeita pelejä. Mut muistaakseni ihan hyvä nime, en mäkään muista. T62 jotain, T55 jotain. Varmasti joku lukija osaa kertoa palautteessa, että mistä pelistä oli kyse, mutta jos puhutaan peleistä, mitä me oikeasti muistetaan. Joo, no siis kyllä mä lähden sitten toisen maailmansodan vaunupeleistä, niin Panzer Elite, jo entenkin Panzer Elite Gold, se oli saksalaisen, unohdin devaajafirman nimen, mutta kyllä sekin on niin kuin 10+ vuotta vanha. Joo, koska mä itse ostin sen erään Jukka Kauppisen arvostelun perusteella Assemblyn Alepelilaarista joskus Assembly 2003 tai jotain muuta. Okei, oliko hyvä ostos? Oli, kyllä mä sen Assembly-ajan pelasin aika innokkaasti. Vain Assembly-ajan. Kyllä mä sitä vähän kauemminkin pelasin, mutta sain Assembly-vihdettä siitä ihan mukavasti. No sen takia ihan sinne mennään pelaamaan Alepelejä. Kyllä, pelaamaan panssaripelejä. Joo, Alepelejä. Alepelejä. Joo. Mutta siis se oli siinä mielessä, jos mä nyt vähän kerron tällaisen henkilökohtaisen kokemuksen siitä, niin mä olin Lontoossa, mitkä ne messot siihen aikaan nyt olikaan Lontoossa. Ei kun Lontoossa. Lontoossa. Aikana ennen E3, aikana ennen Gamescomia, no melkein muistan, ehkä minä muistan. Sen ajan isoimmat messut kuitenkin, niin mä olin siellä mikrobittikeikalla tekemässä juttuja, tutustumassa. Ja sitten oli Psygnosikselle kutsu. Ja Psygnosiksella oli jossain vähän muualla vähän isompi paikka, missä ne esitteli tavaraa. Ja ei sille hirveästi tiedetty, että mitä siellä on. Mennään vaan. Katellaan, jutellaan ja mä, että tuolla on lentopeli ja tuolla on panssarivaunupeli. Hei Jarmo, nyt puhutaan asiaa, mä menen tonne. No, en sit tsekkaile sen lentopeli. En muista, mikä olikaan se Aces Over Europe. Myös kova ja puhumisen arvoinen peli, mutta joo. Ei tähän ehkä väliin. En ole ihan varma, oliko se vai joku toinen, mutta no, siinä tutustuin nyt kuitenkin siihen lentopeliin ja se vaikutti todella hyvältä ja kivalta ja sitten mä käännyin siihen panssarityyppien luokseen ja niillä on sitten semmoinen PR-täti siinä. Ja sitten ollaan siinä vähän niin kuin otsaläpsyjä, että suomeksi kommentoidaan sen PR-tädin totaalista osaamattomuutta, kun se niin kuin vaan, että tämä peli tekee panssarivaunupeleille saman, mitä tuo lentopeli tekee lentosimulaattoreille.
tämän luokan esitystä, että voi hyvä luoja. Sitten mä siinä, kun sitten se tajus, että hän on väärä ihminen puhumaan mulle, kun mä koitin kysellä siltä tästä panssarien ja ammusten mallinnuksesta ja eri ammusmalleista ja muusta, että sitten lopulta siinä, että haluatko jutella tämän tyypin kanssa, tämä on meidän tämä firman tyyppi. Ja siinä jutellaan, ja sitten voi että siinä oli ihminen onnellinen, kun joku tulee kysymään vaikeita kysymyksiä, ja sitten se menee hakemaan sen salkun takahuoneesta ja näyttää valokuvia, missä ne on mittailemassa panssareita panssarin museossa siellä mittanauhojen kanssa, ja tämä äijä itse siellä tietysti kanssa mukana, ja siellä se on halimassa tiikeriä ja muita vaunuja. Ja että nyt puhutaan asiaa, että nämä tyypit niin kuin dikkaa tästä hommasta, ja se kun ne tajus, että tulee tyyppi, joka kysyy, että minkälainen mallinnus on, kun ampuu erilaisella ammustyypillä erilaisesta kulmasta panssariin, ja miten panssarilaadut on mallinnettu, jne. Ja oli muuten hyvä. Mä melkein muistin sen firman nimen. No, kuitenkin siis tykkäsin sitä pelistä jo siinä ihan helvetistä. Siitähän tuli tosi hyvä peli. Se oli ilmestyessäänkin, ja sitten kun tuli tämä Gold-versio, missä oli enemmän tavaraa ja vähän päivitystä ja muuta, niin sittenhän se oli todella hyvää shittiä. Jep. Vaikea pelissäkin. Oli, no se oli realistinen panssarivaunusimulaattori, mutta kun se oli täysin pelattava. Se oli kuitenkin sellainen, että siihen pääsi sisälle ja pystyi pelaamaan ja pystyi nauttimaan. Ja saattoi olla vähän vaikeustasojakin valittavana. Oli täysin pelattava vaikeimmallakin levelillä, millä mä sitä sitten kuitenkin lopulta päädyin pelaamaan, kun koska. Joo, että siitä on jäänyt sellaiset tosi kauniit muistot siitä pelistä. Pitkään ne monta lisälevyä ehti siihen tehdä, ja sitten sen Gold-versio, mutta tässä joitakin vuosia sitten, kun mä tsekkailin sen firman perään, että mitäs niille kuuluu, ei kuulunut mitään. Joo. Se oli nyt vähän tämmöinen varmaan sellainen perinteinen keissi, että tehdään tosi realistista peliä, mikä myy aika vähän, ja jokainen osa ja jokainen lisäri kestää tosi pitkään tehdä, ja sitten sitä ei ikinä myydä tarpeeksi. Jep. No onneksi myytiin kuitenkin sen verran, että saivat sen Goldinkin tehtyä. Niin. Mutta kyllä me siitä niin tykättiin. Joo, ja olisi ihan kiinnostavaa mennä tsekkailemaan, että onko esimerkiksi joku faniyhteisö ottanut sen omaksi ja ruvennut jatkokehittelemään modeja siihen tai jotain muuta hauskaa. Voisin kuvitella, että se olisi tässä ajassa jo korkattu, koska en minä nyt ihan heti keksi mitään niin hyvää panssarivaunusimulaattoria, mikä olisi ollut niin aksessoitavissa ja aikaisen nähden hyvän näköinen. Paitsi tietysti World of Tanks. Panssarisimulaattori on ykkönen. Se kyllä, mutta ei mennä ihan vielä ei siihen. Vielä. Joo. Haluatko sanoa Panzer Elitestä vielä jotain? Kyllähän siinä vahtuli. Mennään eteenpäin. No, jos mä vahtoon vähän tässä lisää, että oikein loppujen lopuksi kuitenkin mun mielestä paras panssarivaunusimulaattori, mitä mä oon koskaan pelannut, niin se oli World War 2 Online. Joo, kyllä. Se oli myös peli, mitä mä halusin aikanaan ihan hirveästi pelata, mutta tekniset rajoitukset, kuten esimerkiksi luottokortin puute, vähän rajoittivat sitä. Sitten mä sitä sit jossain ilmaisessa viikonlopussa testasin, ja mun kokemukseni oli se aika tyypillinen kokemus, että mä spawnasin jonnekin tukikohtaan, pyörin siellä vartin ympyrää, löysin jostain jonkun panssarin työnnetykin ja lähdin työntämään sitä kohti oletettua rintamaa, minne mä sitten noin 45 minuuttia myöhemmin pääsin, ja sitten joku tyyppi ampui mun, se on siinä se peli. Joo, no me pelattiin sitä ihan kunnon osastoilla, suomalaisporukoilla, ja meillä oli kyllä oikein hauska, että siitä on niin kauniita muistoja tyyliin, kun laivuetoveri vetää mut vetovaunulla 88-millisen, mun 88-millisen vetää jonnekin kukkulan päälle, mistä minä, kun siellä jossain Laaksossa, siellä sen näkyy kaupunki, joka hallinnasta kamppailla, ja sitten mulla on semmoisella ihanalla kukkulalla 88-millinen, mä näen siellä sen kaiken ja minä sieltä sitten kosketan ihmisiä. Ja sitten oli joku helvetin hyvä settikohtaus, mistä mä otin screenshotteja paljon, kun siellä ranskalaisten raskas panssarivaunu vähän ajelee ja tapahtuu jotain ihan sellaista hauskan näköistä toimintaa ja minä sitten niitä napsin. Nois. Sen jälkeen postasin
pelin jälkeen kuvat foorumille, ja sitten sieltä tulee, kun tämä suomalaispoppu, niin meidän parhaita kavereita verkossa oli hollantilaiset. Mm-hmm. Niillä oli First Rough Squadron, joiden kanssa on pelattu aiemmin muitakin pelejä, jotka niin kuin, tavallaan suomalaisten ja hollantilaiset aina siirtyy pelistä toiseen suurin piirtein samaan tahtiin, että meillä on aina ne samat kaverit ollut siellä. No, sitten nämä tyypit, ja just tämä mun kaikki rakkain hollantilainen kaveri vihollisin, niin se katsoi, että Grenu Jumala, se oli minä! Pieni maailma. Mahtavaa. Näki mun näkökulmasta. Mä olin pitkän taistelukertomuksen kirjoittanut ja laittanut niitä kuvia, ja se niinku tunnisti itse ihan täysin ja muisti sen tilanteen, mitkä raget se siellä vetää, kun se kuolee. Taas joku vihelvetin 88-millinen nappaa. Mutta joo, mutta siinä panssarihomma oli loistava, kun sinähän ilmasota meni loppujen lopuksi ihan paskaksi. Maasota ja jalkaväkihomma oli vähän erilaista kuin missään FPS:ssä. Panssaritorjunta tykkihommeli oli aika hupasaa, kun oli kavereita, joiden kanssa teki panssarivaunoja, pystyi pelaamaan yksinkin, mutta siinä pelissä oli multikrevi. Kyllä. Ja ei ole muuten hirveän monessa pelissä edelleenkään multikreviä, tai saat pari tyyppiä tai useampia tyyppejä samaan panssarivaunuun. Joo, yksi mikä tulee mieleen on toi Red Orchestra, sen modi. Joo. Tankkitaistelut, mitä me kanssa pelattiin just aina, kun jossain Lanialla tai Assuilla päästiin kavereiden kanssa koneet lähekkäin, niin saman tien Red Orchestra tulille ja samaan tankki hyppimään. Paras nettiräiskintä ikinä. Terkkoja Vabbitille. Kyllä. Mutta siinä oli se panssarivaunun mallinnus, oli se tehty todella hyvin. Kaikki se vauriomallinnukset, asemallinnukset, panssarimallinnukset, kaikki moottoripuolet. Siinäkin sai olla aika tarkkana moottoreiden kanssa, koska saattaa, muistanko mä nyt ihan väärin, vai saiko siinä moottori leikkaamaan kiinni, jos huudatti pahasti? Kyllä siinä ainakin oli sitä, että piti olla tosi tarkkana sitä, että vaihteiden kanssa eri paikoissa, että miten ajelee, koska muuten se sammuu, ainakin sammuu. Ja pelissä tämä nettikoodi oli varsin hyvä, mutta se ei soveltunut lentämishommaan, mikä oli kuitenkin sitten se mun juttu. Mm. Mutta maasota, niillä etäisyyksillä, niillä pelaajamäärillä, niillä tyyppien liikkumisnopeudella, se panssarisota toimi verkkopelinä oikein hienosti. Ja sitten kun vedetään vielä osastona ja on voice compsit ja vielä maa ja ilma, suomalaisten maa-ilma ja jalkaväki operoi yhteen, niin siellä oli todella hienoja sotia ja kohtauksia. Varmasti. Ja kun se panssarisota oli niin mukava ja toimivaa, niin se nyt vaan oli. Se on niitä yksi kokemuksia, mitä mä toivoisin, jos kovasti olisi päässyt kokemaan silloin aikanaan, kun se oli vielä kuranttiikamaa. Kaipa World War II Online edelleenkin jossain. On se edelleenkin. Mutta ei se varmaan enää ihan sama juttu. Ei ole. Sitten siihen on muuten free-to-play-tilakin nykyään saatavilla, että sitä pystyy vähän helpommin kokeilemaan. Mutta semmoinen sivupeliksen se on jäänyt, no Nikehän se aina oli, mutta kun se putosi silleen kehityksen kelkasta ja suomalaiset lopulta lähti pois, koska se peli junnasi niin pahasti paikallaan ja sitten biassi meni niin törkeäksi ja lentohommat kustiin niin täysin, että en minä enää jaksanut sitä, että se lentäminen muuttui niin ranteet hommaksi, että se koko homma jäi vähäksi aikaa ja sitten siirryin Aces-hoihin. Mutta tämä VV2 panssarihomma, niistä on jäänyt kaikkein parhaiten mieleen, kun yhden laivuekaverin, terveisiä Lartille, kanssa multikrevattiin panssarivaunuja. Saattoi olla, että Panzer 2 TMS jollain nopealla vehkeellä siellä. Saattoi olla ehkä panssariautokin, millä vedettiin, koska siellä sitten vedettiin, toinen on ratissa, toinen on siellä komentajana, tähyilee. Me siellä vedetään ihan sissenä linjojen takana, tähystellään kunnolla, katsotaan jotain viholliskohteita ja sitten siellä voice comsilla aja tonne, pysähy ja sitten yksi sarja ja siinä vaiheessa joku kuski siellä tietää, kuuntelee sarjaa ja nyt on menossa viimeiset paukut lippaasta, sitten jo kaasua ja vaihdetaan sieltä pois ja ei niin kuin jollain reissulla tuntikaupalla saatettiin terrorisoida siellä vihollisia, kun meillä oli homma toimi niin hyvin. Kun se ei tarvinnut esimerkiksi
Alkuun oli sitä, että kun ampuu sen sarjan ja sitten antaa lähtökomennon, niin lopulta sitten kuski aina ties milloinka lähdetään ja milloinka mennään piiloon. Toinen havainnoi siellä ja tuolla on tyyppejä radiossa omille ilmavoimille. Täällä tulee panssarikolonnaa. Ja... kovaa kamaa. Se oli tosi kovaa kamaa niin kauan kuin se oli hauska. Niin. Sitten se ei enää ollut hauska. Jep. Mut muistot jäi. Muistot jäi. Niitä ei kukaan voi viedä. Paitsi vankuus. Paitsi dementia. Niin. Joo. Harmada. Kyllä. Mm. No sit mulla on lupa kasvattaa täysparta siinä vaiheessa, kun mulla on koko harmaat. No niin. Sitä odotella. Sitä pitäisikö odotella. Tässä ruveta jo niin kuin värjäämään harmaat niin, kaikki? Miksei? Mä voin tuoda ensi viikolla vähän harmaat miniatyyrimaaleja pensselin, niin saada harmaa parta. Ja punaiset kulmakarvat. Onnistuu. Keltaiset sieraimet. Onnistuu. Ja mustat huolet. Käy. Ja, hyvä. Miniatyyrin väreillä siitä tulee. Terveellistä. Joo, ja, mutta jos VV2 onlineista siirtyy, mainitaan nyt vielä se Steel Beasts. Niin, taas yksi peli, mitä mä olisin kovasti halunnut aikanaan kokeilla. Huippurealistinen, myös armeijan koulutuskäytössä käytetty panssarivaunun simulaattori. Edelleen käytettävä. Varmasti. Edelleen joo. Suomenkin armeijassa käytettävä. Parolassa, kyllä. Niillä on koulutuskeskuksessa Steel Beasts, onko se nyt Pro? Mm. Siihen on myös ne hienot kaikki simulaattoriohjaimet ja kaikki muut saatavilla. Ja valitettavasti kaikkien hintalaput on semmoista nelinumeroista ammattikäyttökamaa. Et... joo, no siis se, että kun on pro-koulutussoftaa, oikea koulutussoftaa, millä opetetaan tyyppejä kuolemaan kalliilla hinnalla, niin kyllähän se kuluttajaversiotkin olivat silloin aikanaan. Ovat varmasti edelleenkin ihan helvetin hyviä. Kyllä. En muista, milloin mä oon sitä viimeksi pelannut. Oon mä sitä joskus. Mutta kyllä sitä jossain vaiheessa tutut pelas paljonkin. Joo. Onhan se niin kuin myös Tanskan armeijalla käytössä. On se varmaan monella muullakin, mutta en nyt muista niin tarkasti enää. Mutta joo, kai sitä voisi sanoa äärimmäiseksi panssarivan simulaatioksi. Varmasti. Kyllä sen on oikeuttanut. Joo. No siitä nyt kumpikaan ei ole pelannut sitä, joten sitä ei... siitä on vähän paha puhua se enempää. Sitten on tämä tuleva peli Armored Warfare Obsidianin. Siis roolipelifirma tekee free-to-play panssarivaunu monin nettiverkkosotapeliä. Joo, se oli semmoinen, kun se julkistettiin, niin piti oikein vähän hieroa silmiä ja katsoa kalenteria. Että eihän nyt oikeasti ole huhtikuun ensimmäinen päivä. Mitä helvettiä täällä oikein tapahtuu? Outoja tapahtuu. Tämä on se nyt ihan totta. Mä saatiin sieltä muutama beta-koodi, josta mun kokemus pelistä oli se, että mä asensin sen kokeiltavana olleelle läppärille. Peli käynnistyi, en kerinnyt sitten, okei, tätä toimii. En ehtinyt jäämään siihen pelaamaan, koska oli jotain muuta menoa. Sen jälkeen olikin sitten serverit nurin ja peli päivittyi, peli ei käynnistynyt jne, että en päässyt sitä kokeilemaan. Sen enempää kuin kerran kävin hangaarissa katsomassa panssarivaunuja. Mites sä? Mä pelasin vähän enemmän niin matalan tierin matseja, mistä tuli vähän sellainen olo, että se on kuin World of Tanks 4 vuotta sitten. Just. Et samanlaista arcade-meininkiä, semmoista niinku pienellä realismiotteella, mutta ei millään hirveellä. Ja hirveän raskaalta tuntui. Et mullakin ei ole mikään kaikkein huipputehokkain kone, mutta silti se tehokkaammasta päästä ja silti FPS oli jotain 20 luokkaa. Se on tuommoisessa nopeita reaktioita vaativassa nettipelissä vähän heikko juttu, että pikatykin sarja lähtee jonnekin päin ja osuuko vai ei, kuka tietää. No helvetti. Miten isoja matseja ne on? Se oli sitä beta-meininkiä, tässä oli 8-9 niissä peleissä, että mä pelasin semmoista tosi pientä. Vissiin World of Tanks tyylisesti 16-16 on kai se maksimi, mitä siinä on, mutta sitten just kun oli beta-viikonloppu, missä ei ollut hirveästi pelaajia linjoilla EU-aikoihin, niin oli just pienempiä matseja ja ykköstierin vaunuilla vähän suurempia vastaan ja muuta tämmöistä, niin ei ollut pelikokemus ehkä ihan huikein. Mutta ei suoraan sanoen kyllä tullut sellainen olo, että hirveästi olisi huvittanut pelata enempääkään. Just. Kuulostaa aika mälsältä. Tällaisella pienellä pelaajaporukoilla ja
kvottikopiointia. Niin, oliko se tulee... vanhaa vai uutta kalustoa? Uutta kalustoa. Okei, eli se ero. Se ero, joo. Että se oli tosiaan ihan moderni rauta, että se on joku... Ei nyt osunut mitään nimeä, niin joku neuvostoliittolainen, olisiko ollut Scorpion tai joku muu sen... Tässä oli ihan tämmöisiä panssariautoja, missä oli katolla siis pikatykit ja muuta. Ja sitten oli NATO-puolella joku skifihenkinen panssari, kevyt tiedustelupanssari, mikä ei nimen perusteella osunut vastaan. Ja oli se sitten Bradley ja muuta tuommoisessa matalilla tiereillä, jossa on kanssa vähän grindannut. Yeah. Ja mikä sitä Jenkkien toinen, tämä huippumoderni kevyt tiedusteluvaunu nyt oli kai Bradley vaan toi. No, anyway, sekin taisi olla siellä. Joo. Mut joo, olisi se nyt periaatteessa ihan kiva kokeilla vähän sitä uudempaa panssarisotaa, mutta sitten jos se on puristettu vaan niin kuin World of Tanks-kopioksi, siinä menee ehkä vähän se, mikä tekee modernista panssarisodasta moderniin panssarisotaa. Entäs miten isot kentät siinä oli? Kentät oli ihan kivan kokoisia, että vähän isompi kuin World of Tanksissa tuntuu, että sai vähän koukata sivustoista ja muuta, mutta tosiaan keskimääräinen elinikä oli aika lyhyt, niin ei hirveästi tullut testautua niitä, että selvästi monet muut testaajat oli pelannut vähän enemmän, että tiesi ne kattojen hyvät kämppipaikat jo. Ja aika usein matsit päättyi siihen, että mä kurvaan olevina jossain yksin takalinjoja kohti ja sitten räjähdin mystisesti ja spontaanisti. Voi harmi. Kyllä, mutta kyllä sitä nyt tietysti tsekkaillaan vielä lisää sitten, kun se vähän rupeaa lähestymään valmistumista, että miten porukka saa optimoitua. Ja... Joo, joku alp kautta beettahan se vasta on. Joo, että... eli joku pienen porukan friends and family tyyppinen alfa, että... Turhapa sitten vielä on mitään hirveitä johtopäätöksiä. Joo, no sehän oli silloin, kun mä sitä yritin, niin se oli kaikkiaan aikojen ensimmäinen yhtään isompi beta kautta alfa-testi kuitenkin. Mutta no, siitä voidaan mennä sitten just tähän World of Tanksiin, että niin. Jos se on nyt se kulmakivi, mihin asioita verrataan, niin onhan se ainakin helvetin merkittävä ja hyvä kulmakivi. On. Peli on myös muuttunut paljon vuosien mittaan. On, kyllä. Et sehän oli, jos... Nyt kertaa pikkusen tätä historiaa, niin montako vuotta siitä nyt onkaan. No kuitenkin tämä valko-venäläinen Wargaming-netti, niin heillä oli tehneet sille kohtuullisen pärjääviä pelejä vuosikaudet, että aina nyt päässeet pikkusen plussalle, mutta kuitenkin sitä sinnittelyä, että ei mitään megahittiä, vaikka kuitenkin oli hyviä pelejä tullut ja olivat tehneet Square Enixin kanssa tämän jonkun RTS-pelin. Joo, jonkun. Mutta että isoja produktioita, mutta ei kuitenkaan sitä megahittiä, että no pojat siellä Valko-Venäjällä kun elää, niin kyllä ne siellä tuli toimeen, mutta sitten niillä oli vähän sitä visiota, että tehdään panssarivaunupeli. Mm. Tai oli sitä, että mitä me tehdään, ja sitten ne päätyi, joku heitä tehdään nettipelattava panssarivaunupeli, ja siellä ne että se olisi tosi kiva, mutta ei semmoisella ole mitään potentiaalia ja kaikkia muita ideoita siellä taas pähkällä, ja sitten aina kaikki päätyy kuitenkin, että kyllä se panssarivaunupeli olisi tosi kiva. Pystyttäisinkö me tekemään se? Miten me julkaistaan se? Kukaan ei halua julkaista sitä. Mm-hmm. Että kaikki on vaan, että nettipelattava panssarivaunupeli. Ei ketään kiinnosta. Yep. Ilmanen. Ei ihan mahdotonta. Yep. Nämä on siitä, että tehdään sitten se itse. Julkaistaan itse netissä. Firmalla niin rahat jo täysin loppu ja lopulta saavat sen viimeisen pankkilainan, että ne saa pelin beettan julkaistua Venäjällä. Jep. Ja sitten tapahtui hassuja. Hassuja. Nythän World of Tanks tosiaan on ihan free-to-play maailman tuottoisimpia pelejä. Ja takoo firmalle aika hyvin rahaa. Että nehän perusti Suomen studion tässä vähän aikaa sitten. Kyllä, ja kävi Turussakin vuosi sitten kyselemässä paikalla, vähän rekryimässä värväämässä porukkaa, värväämässä yhteistyöstudioita ja muuta, ja järjestivät digda-iltoja ja muuta tämmöistä, että rahaa ja kiinnostusta laajentua löytyy. Ja miksi päin? No, se on helvetin hyvä taktiikka, mitä ne on tehneet, että ne on investoineet viisaasti. Eivätkä pelkästään viisaasti, vaan ne on investoineet myös suurella sydämellä, että Master of Orionit on myynnissä. No ostetaan, me pelattiin näitä silloin 15 vuotta sitten, kun oltiin nuoria miehiä iltasi töiden jälkeen toimistolla, pelattiin tätä ja pelattiin mitä ne muut oli, mitä ne osti? Nyt lyö vähän tyhjää. Ne osti jotain näitä klassikko. Sarjoja. Nämä on meidän nuoruuden suosikkipeliltä. Ostetaan pois ja katsotaan sitten, mitä tehdään.
Ja ostivat, kun totesivat, että ne tarvitsee sen australialaisen tekniikkafirman tekniikkaan pohjautuu niiden kaikki niin, nettipelimoottori. Ostivat sen moottorifirman, niin. Kun eivät saaneet tarpeeksi joustavasti ja aikataulussa päivityksiä, mitä halusivat, niin ostetaanko firma ja tehdä itse. Niin. Ja kaikkia tällaista muuta, että ne on pitkään valmistautuneet jo siihen aikaan, että kun World of Tanks ei enää tuota rahaa, niin niillä on sitten paljon muita jalkoja, joiden päällä seistä. Ja se on siitäkin hassu firma, että no siis kun puhutaan vielä tästä firmasta, että ne kokeilee asioita myös Tanksin kanssa, ja niillä on rahaa kokeilla asioita, niillä on rahaa sanoa, että tämä ei toimi. Ja sitten otetaan asia pois pelistä ja mietitään se uudelleen ja tuodaan se rauhallisemmalla aikataululla, kuten nyt tämä World of Warplanes, että nehän pisti sen ihan täysin lähes käytännössä jäihin, koska me totesi, että me tuotiin sen liian kovalla kiireellä ulos ja ei ajateltu ihan loppuun asti, että nyt tehdään peli isolta osin uusiksi. Yeah. Ja kuitenkin se, että niillä on okei, että se peli on olemassa. Se ei tarvitse tuottaa helvetisti rahaa, se ei tuota helvetisti rahaa, mutta se ilmeisesti nyt kuitenkin kattaa itsensä. Mutta että se on sen niiden sotapelitrilogian yksi osa, että on maalla, merellä ja ilmassa. Kyllä. Se on osa sitä kattausta, sen pitää olla olemassa. Joo, ja siitäkin tähän, just tähän kolminaisuuteen liittyen, täytyy myös todeta, että Wargaming on tehnyt myös tosi hyviä ratkaisuja. Esimerkiksi tämä periaatepäätös, että lentosoitteen ilmasotaa ja tankkisotaa ei tulla sekoittamaan. Mikä oli myös silloin aikanaan, sitä hän puhui, että se olisi ollut suunnitelmissa, että kaikki ne pelit muodostaisi tämän yhden massasodan. Mutta sitten oli huomattu, että ei se ole hauskaa. Että tankkipelaajana ei ole hauskaa pelata sellaista peliä, missä jostain taivaalta joku näkemätön tyyppi yllättäen tuhoa sut. Joo, se. Ja se on eräästä toisesta pelistä, mihin tulemme kohta tuttua, mutta niin kuin siis... Että käytäntö on osoittanut sen, että Wargaming on tehnyt hyviä ratkaisuja, esimerkiksi tämmöinen intuition pohjalta tehty juttu on sit muissa peleissä osoittautunut ihan todeksi, että muissa peleissä on huomattu, että ei tämä nyt oikein toimi, ja pitää keksiä myöhemmin ratkaisuja yrittää liennytellä, yrittää kuitenkin keksiä jotain korjata, ja korjata tilannetta. Ja... Sanotaan, että World War 2 onlineissa. Tämä toimi, koska siinä on sulla satoja kilometrejä iso sotakenttä. Kyllä, ja satoja pelaajia, eikä niin... Tuhansia niin. Ja kymmenet tuhansia linjalla. Ja se on olennainen, siellä on myös laivat ja jokiveneet, jne. Ja sulla on se iso alue, missä porukka menee. Sä pystyt sillä panssareillas, kuormureillas kulkemaan niin, että sua ei nähdä ilmasta. Jos sä kuulet siellä kolonana, niin olisiko IT mukana yhtä hyvä idea? Jep. Että se oli se... kunnollinen mobiilitaistelukenttä. Ja kyllä mä voin sanoa, että meillä oli tämän ilmapuolen kanssa tosi hienoja hetkiä siellä, että jos nyt vähän niin kuin kommentoin, yhdessä alkuvaiheessa meillä lentää 8 Messerschmitt 110 osasto. Joo. Me haetaan vaan niin kuin riitaa siellä. Ja sitten me nähdään ilmasta käsin, kun britit on aloittamassa hyökkäystä yhteen meidän eturintamakaupunkiin. Ja siellä ei ole ketään. Kaikki meidän maajoukot, koko se Saksan puolen maajoukot, ne on ihan muualla. Se on puolustamaton kaupunki, mitä pitkin tulee helvetimoinen brittien panssarivaunu, JNE-osasto. Ja sitten me ollaan niinku ruudelit ja me tuhotaan se hyökkäys ilmasta käsiin 8 koneella, mitä me rynnäköitiin ja poltettiin ja tuhottiin ne kaikki. Ja siinä vaiheessa, kun siellä kaupungissa oli puolustus valmiina, meidän hälytysten jälkeen, niin me esimerkiksi, että ei sinne enää ole ketään tulossa. Homma hoidettu. Joo. Ja ilmatorjunnassa oli kanssa sitä helvetin hauskaa, kun meillä oli nämä osaston Laguksen tyypit, niin siellä oli tosi hyviä ilmatorjuntatykiampujia. Joten me tehtiin vähityksiä. Nice. Meillä on iso ilmatorjuntazone, jossa on IT-tykkejä isolla alueella, ja sitten me lentopojat aina käytiin hakemassa sinne viholliskoneet. Hienoa. Mietin, mitä se näyttää, kun siellä ollaan radioyhteydessä, ja mä käyn siellä, että joo, Grenu tulossa, mulla on kolme perässä, ja
okei, alue näkyy, lähestyn, sieltä tulee radiokuittaukset, näkyy, ilmatorjuntatykit kääntyy oikeaan suuntaan, ilmoitetaan mistä suunnasta ollaan tuomassa, ja sitten siellä tapahtuu se yhtäaikainen tulen avaus, kun mä menen ohi. Siellä saattoi olla se 37 millistä, 20 millistä, jossa on, mieti sitä, että helvetin hyviä ampujia. Se on lyijyseinä, mihin ne takaa-ajat pysähtyy. Siitä on. Ajetaan läpi. Puhdasta on, kiitti, alhaalta kiitellään kovasti. Kiitti, krennu. Ja seuraava on jo tulossa. Siinä on se niin mittakaava ja se avoimuus, että se ei ole mikään semmoinen, että se on ne 16 pelaajaa molemmilla puolilla, mitkä taistelee semmoisen niin postimerkin kuin sen läntillä, että ei se vaan toimi. Se ei toimi, se ei ole hirveän kiva. Kyllä, no, siinä on se kivointa, siinä on se silloin, kun mä lähden Flagpanzerilla ajamaan ja mä ehdin huomata, mistä se viholliskone tulee. Jostain syystä mä oon tosi huono ampumaan ilmakohteeseen tuossa. Puhutaanko nyt siis War Thunderista? Joo, meillä menee nyt nämä pelit ihan täysin sekaisin, mutta joo, War Thunderissa hauskinta tuossa hommassa on ilmatorjunta. Mutta kyllä se World of Tanksissa on mukavaa, kun siellä saa porhallella ihan rauhassa. Että se tiimipeli toimii paremmin, kun sulla on kaikki samalla levelillä. Käytäntö on myös osoittanut sen, että esimerkiksi tykistö ei World of Tanksissa ole loppujen lopuksi kenellekään oikein hauskaa. Mulle oli, kun se nerfattiin, saatana. Sepä se, mutta siinä oli just vähän se ongelma, että ne vähän korkeimman tierin tykipelit meni just semmoisiksi, että kaikki vaan istui jossain talon takana, että kukaan ei uskalla tulla mistään esiin, kun siellä on 5 telatykkiä odottamassa rivissä. No pitää ajaa ja kääntyä ja manöveraata. Eikä niin pysähdytä tyhmiin paikkoihin. Sepä siinä on, että niiden korkean tierin tankkien kanssa oikein ajeta ja käännytä, kun on semmoisia peltolaivoja, että ne menee hitaasti ja tasaisesti. Mutta siis joo, World War II Online on tietysti se, että se tarkastelee sitä kokonaiskuvaa. Mm. Silloin ne kaikki on tasapainossa, koska taistellaan ilmaherruudesta ja muista, eikä se ole sitä, että niinku molemmilla puolilla on lentokoneet sen verran, kun pelaajat jaksaa hypätä lentokoneen puikkoihin sinä päivänä lentämään. Et hups, meidän tiimissä kukaan ei osaa lentää. Et sori, että vastustajan puolen yksi ainoa S tappaa kaikki vuoron perään ja matsi on hävitty. Se on niin kuin saksalaisten sotakokemus länsirintamalla, the video game. Mut, joo. Joo, kyllähän siis World of Tanks on myös silleen hauska peli, että se on ainoa ilmaispelattava peli, mihin mä oon panostanut kunnon rahaa. Siihen oli ostettu premium-aikaa ja Type 59 ja SU-12244 ja muita premium-vaunuja. Sitä pelattiin muutaman kaverin kanssa muropanssareissa aika urakalla ja aika pitkään. Ja se on siinä pelissä on nämä eri pelitavat, mitkä sitten eri ihmisillä kehittyy. Ja totta kai ne on, jotkut pelaa klaaneissa, jotkut pelaa esportsina, jne. Siinä on kivasti näitä eri pelitiloja. Viimeksi kun katsoin, niin Historical Battles oli poistettu. Se on rempassa, joo, koska se ei joidenkin mielestä, heidän mielestä toiminut kunnolla. Mulla siellä oli ihan hauskaa, mutta ihan ensimmäinen variantti siitä kyllä oli ihan hirveä. Joo. Ja käyttöliittymä oli tosi paska. Sen jälkeen se rupesi toimimaan kyllä paremmin. Tämä oli siellä, kyllä siellä oli niin Marderilla kiva ajella. Kyllä, ja Marderilla mä itse käyn, että mä itse tykkäisin panssarin torjuntavaunun pelata siinä, että jonkun hyvän kämppipaikan ja ammuskelee sieltä 10 nyyppää rivissä, niin se on hauskaa. Ne oli just World of Tanksin parhaat hetki, kun me pelattiin Dome-kollega Jani Halmeen ja sen serkun kanssa just semmoista. Kaikki kolme hyppää johonkin panssarintorjuntavaunun tai jotain muuta, mennään yhdessä jonnekin, otetaan yksi laita haltuun tai jotain muuta, tai yksi pelaaja, jolla laittitankilla skauttaa kahdella mulle. Ja se oli tosi hauska, koska siis World of Tanks elää ja kuolee sen tiimipelin kautta. Että jos on 16 tyyppiä soolelemassa, niin se peli on ihan helvetin hanurista. Ja se on se, mikä muun se loppujen lopuksi tappoi, että se peli oli enemmissä määrin helvetin hanurista, kun siellä on puolet tiimistä jotain nimeämättömistä Itäblokin maista, mitkä osaa sanoa kaksi sanaa, ja ne on kai molemmat herjoja englanniksi, ja kukaan ei puhu, kukaan ei ymmärrä mitään, että kaikki yrittää ajaa keskeltä vaan läpi, kuolee yksi kerrallaan, ja sitten huudetaan vastuun tiimikavereita homoiksi. Ei se ole hauskaa. Sä puhut tässä menneessä aikamuodossa siitä. Puhun, koska mun World of Tanks innostukseen lopahti se, mutta se aika totaalisesti joskus viime vuoden joulukuussa pelattiin viimeisen kerran ja huomattiin, että ei saatana, eihän tästä tule enää yhtään mitään, kun ei siinä vaiheessa enää kahdestaankaan pystynyt taistelussa vaikuttamaan mitenkään, kun lopputiimit perseeli niin totaalisesti.
No mä oon kuullut siitä sellaista kommenttia, että kun tuli nämä jotkut erilaisia tavoitteita ihmisille matsi, että pitää jotain tiettyjä juttuja tavoitella, niin, henkilökohtaisia questejä. Joo, että yhtäkkiä, että aiemmin porukka saattoi yrittää vielä pelata kohtuu semijärkevää peliä ja melkein taktista peliä välillä, mutta nyt sitten yhtäkkiä puolet tyypeistä meneekin jonnekin, minne sattuu, niitä omia tavoitteitaan täyttelemään, että muuttuu semmoiseksi hirveäksi sooloiluksi. Niin, se on tosi huono juttu, koska siinä on hirveä sooloilu, missä siinä pelissä ei pärjää, ja sitten se on vähän ikävää, että tiimipelissä tarvitsee tiimikavereita. Niin, ja sitten ne vetääkin jossain siellä hevonkuusissa. Niin. No. Se jossain vaiheessa varmasti veri vetää jo takaisin rintamalle. Tunsin pientä nykäisyä sisimmässä, niin kuin tämä just eilen kai tuli uusi päivitys taas, missä oli korkean tierin tankkien panssareita korjailtu ja muuta. Korkean tierin matsit ei ole enää sitä, että kenellä on suurin Doomgun voittaa pelin. Joo. Ja yksi toinen kaveri just jutteli sen kanssa viime viikonloppuna. Hänellä on nyt 5. alttitili menossa. Hän tykkää aina semmoista, että aloittaa uuden tilin ja pelata sinne jonnekin vitostierin matseihasti, koska vitostieri on yleisen mielipiteen mukaan ehkä citation needed, se hauskin World of Tanksin se sweet spot. Yeah. Se on munkin mielestä, V56 on mun mielestä ehkä sweet spot. Yeah. Ne pelit on hauskoja, että tankit rupeaa olemaan semmoisia, että voi tehdä jotain, mutta ei ole kuitenkaan semmoisia, että ajetaan 20 kaupungissa ja one-shottaillaan porukkaa. Joo. Mä oon loppujen lopuksi kaikesta mun pelaamisesta, niin mulla on siis ollut niitä pressitunnuksiakin käytössä, että mä oon 10-tieriäkin siellä pelaillut ja niin poispäin, mutta mä tykkään 3. tieristä. Koska se siellä on Panzer 3, siellä on Marder 2, Stugi taitaa olla isompi, siellä on Lux. Onko joku Panzer 2 nopeversio? Panzer sitten 2C, mihin saa tämän hirvittävän konekiväärin? Tämä minilaaserin. Kyllä. Voi on, että. Kyllä niitäkin pelejä, joista pelattiin paljon, kaikki ottaen mun 2. tierin rämävaunut ja kuumille, niin sitten pimpattu aivan täysin. Viimeisempää virkistystä kaikki muut asennettu sinne ja kamonetit ja muut löytyy. Ja sitten on mentiin 3:sta joku Panzer 2C, kun saa jotain paskarinkiä vihollista ylipäin, niin konekiväärit laulaa. Ja voi kuvitella, että siellä on niinku palaute ollut äänekästä ja tiheä. Joo, tuo konekiväri vaan ja luksi, ne on mun ihan loppujen lopuksi, ne on kasvaneet minun suosikeeksi siinä, koska se on niin nopeeta ja vauhikasta ja kivaa, ja mä ihan tarpeeksi on jyristellyt niillä isoilla, raskailla, hitailla vaunuilla, ja jostain aina sitten joku aimbotti, no ei ne ollut oikeasti mulle ongelma, mutta kuitenkin se oli sitä, että vaunut loppujen lopuksi, ne vaan ajaa vastakkain, ja sitten kyykitään siellä kulman takana ja muuta. Odotellaan, että toinen näyttää nokkaansa ja ammutaan laukaus, vetäydytään taakse, mennään ajaa, ammutaan laukaiselle. Se siis bublomatseina, niin ei se, ei jaksa. Ei se oikein ollut. Kun 3. tieriä, nopeita vaunuja, niin peleissä on vauhtia ja jännitystä ja liikettä ja manööveriä ja yllätyksiä ja kaikkea. Se oli varmaan mullakin vähän se, että mä pääsin itse johonkin 8. tierin vaunuihin, mutta luonnollisesti grindata ja siinä kohtaa rupesit kaikki maksamaan jo niin paljon korjaukset ja muuta, koska tämmöisesti katsoin, että on pakko ostaa premiaikaa, että olisi päässyt etenemään. Ja ne matsitkaan ei ollut hirveän hauskoja. Siinä paikkaan ne epätasapainot jopa tulemaan vastaan, että esimerkiksi siinä vaiheessa, kun mä lopetin, niin saksalaisten se uusi TD-puu oli just tullut, missä oli nämä Waffen-trackerit ja muut nämä, minkä tykit oli niin uskomattoman ylitehokkaat, että ei ollut enää yhtään mitään järkeä pelata sitä toista saksalaisten TD-puuta. Ja kun mä olin aikanaan kiivennyt toista TD-puuta ylöspäin, niin siinä kohtaa vähän rupesi ottamaan päähän, kun siellä on niin vastapuoli sellaisia tankkeja, mitä ei voi omat puolet nähdä, mutta sitten puttaa niin vuoron perään one-shottailla koko tiimin. Ja itse sitten yrittää jossain Jagdpanzer 2 grindalassa, ei. Sitten itse asiassa vaihtoin War Thunderiin. Mulla meni helvetin pitkään ennen kuin mä jaksoin eka kertaa kokeilla War Thunderin panssaripuolta. Kyllä. Sen jälkeen, kun oli niitä uskomattoman paskoja beta-matseja pelannut. Kyllä. Voi luoja, että se beta oli paska. Armored Warfarenkin beta. On parempi, selvästi tuntuu parempi. Juu. Kyllä. War Thunderin beta oli semmoinen, että se tappoi mun innostuksen koko pelin pitkäksi aikaa se Ground Forces, koska käyttöliittymä oli kamala, ei saanut mistään tarpeeksi informaatiota, ajellaan jossain pellolla ja hupsa kuolit. Miksi? Kuka joku näki jostain, ei mitään tietoa, mistä laukaus tuli, mitä tapahtui. Se oli vaan uskomattoman turhauttavaa. Joo.
Mähän olen pelannut sitä ennen kaikkea lentopelinä, koska se on hirvittävän hyvä kevyt lentopeli. Joo. Sehän nujii, siis War Thunderin lentohomma, niin se on ihan niin kuin mittaamattomasti parempi kuin World of Warplanesissa. Ja se toimii hirvittävän hyvin hiirellä. Se on tosi nautinnollista kasuaalilentoräiskimistä. Ja kyllä se, jos mun henkilökohtaisella mittarilla mennään, niin War Thunderin lentäminen on hauskempaa kuin World of Tanksin pelaaminen oli ikinä. Mutta sitten tuli tämä Ground Forces ja no, se tuli, sä rupesit pelaamaan sitä. Mä näin sen tuossa keväällä, vai milloin se nyt olikaan, kuitenkin jossain lentopoikien miitissä siellä Juuba pelasi sitä, ajeli panssarivaunulla ja terkkuja Juuballe. Niin, ja sitten, että tämä näyttää aika hauskalta. Ja muutama viikko meni, asensin. Tämä on aika hauskaa. Se on. Ja siis miten sitä nyt sanoisi, että mä, oikeastaan se, mitä mä oon arvostanut siinä pelissä hyvin paljon, paitsi että no, pelattavuus on aivan erinomainen, aimbotteja on, tuntuu tällä hetkellä olevan vähemmän kuin mitä kuukausi sitten, panssareissa on niin paljon eroavaisuuksia ja sitten tätä pientä kivaa grindiä, että saa päivitettyä uusia osia panssareissa, mutta se, että siinä niin kuin samoja karttoja ja samoja tehtäviä pystytään käyttämään niin eri tavoilla. Että jotenkin kartta kääntyy, karttaa zoomataan ulos, on isompi kenttä, on pienempi kenttä, on tosi rajallinen kenttä. On eri paikoissa valtauspisteitä, minne pitää mennä. Et sulla on niin kuin yksi kartta, mistä käytetään eri kohtia, eri tavoin rajattuna ja ripottellaan tavoitteet eri peleissä eri kohtiin. Ja se tekee siihen niin paljon vaihtelua. Kyllä. Mä taas itse tykkäsin teitä siitä, että se mun mielestä saavuttaa sen sweet spotin siinä realismissa. Että se tuntuu oikealta tankkisodalta, eikä siltä, että ammutaan 200 hitistä pois vastustajalta. Mm-hmm. Että itse asiassa kuukauden War Thunder-pelaajan jälkeen mä kävin koittamassa World of Tanksia uudestaan. Jaksoin pelata yhden matsin semmoittisen, että mun T3-85 niin röpöteltiin jostain niin 100 hitistä kerrallaan hengiltä. Kun itse ammut vihollista olevinaan johonkin ammusmakasiin, niin se lähtee 200 hitistä pois ja sitten se ampuu kuoliaksi. Se ei ollut hauskaa. Yeah. War Thunderissa mä tykkäsin siitä, että sitä pelattiin niin kuin oikein panssarisotaa suunnilleen käytäis. Että ei ajella hanapohjassa ympärissä paskarinkin vihollisten ympärillä ammuskelemassa muuta, vaan kyttäillään ja katellaan paikkoja ja tähtäillään. Ja pelin voittaa se, joka tuntee tankkinsa ja vastustaa tankkia ja osaa ampua niiden kanssa ja muuta. Se oli hauskaa. Joo, ja siis nimenomaan kun pelataan, onko nyt realistic vai historical? Realistic, kyllä. Arcane-moodissahan tosiaan näkee suoraan hiiren tähtäimestä, mihin granaatti laskeutuu ja kaikki muut, että se on World of Tanksin tasoa. Mm. Realisticissa ei näe mitään tietoja vihollisesta, että pitää vaan, eikä näe ammuksen lentoratoja, että pitää vaan arvioida se etäisyys. Tuo saattaa olla 800 metriä. Jep. Ja mikä ammus mulla on nyt piipussa? Koska sekin vaikuttaa. Ammuksilla on erilaiset lentoradat, tykillä on erilaiset käyttäytymiset. Ja paljon hyödyttää ampua, kun sulla on HE-tä piipussa ja siellä on sitten joku hyvin ikävä, raskas kaveri, just joka kääntää piippua hitaasti sua kohti. Ja voi jumalauta. Ja sitten ammutaan nyt se HE ja peruutetaan pois tästä, jos takana on jotain, minnekä pääsee peruuttamaan piiloa. Se on parhaimmillaan ihan uskomattoman hyvä peli, kun just semmoisen hyvän putken päälle, just kun Tigerin kanssakin pääsee yksin dominoimaan jotain yhtä kylkeä ja ammuskelemaan niin kuin 9 vastustajaa romuksia, niin se tuntuu vaan todella todella hyvältä. Mutta kolikon kääntöpuolelle se tuntuu vähän vähemmän hyvältä, että jostain 3,5 kilometrin 7 metsikön takaa joku tyyppi one-shottaa sun ammukset liikkeestä. Joo. Mikä oli vähän se juttu, mikä tappoi mun peli-intoni, että War Thunder on peli, mihin on julkaistu aimbotteja ja karttahäkkejä ja kaikkea muuta, ja pelin kehittäjiä ei tullut hirveästi kiinnostavan tehdä asialle hirveästi. Onneksi näitä huijauksia nyt ei hirveän usein nyt ole tullut vastaan, mutta kyllä välillä oli silleen, että ei te ole tosissanne. Niin. Ja mun mielestä siellä ajaa, siis kun siellähän on niitä tekoälytankkeja joissakin tehtävissä, jotka on ihan selkeästi merkitty, että ne on tekoälytankkeja, mutta sitten mä oon nähnyt siellä myös sellaisia ihmisnimellä olevia tankkeja, jotka on ihan selkeästi botteja ajanut.
Joo, se on vaan se niin tyypillinen War Thunder-kokemus, että sun tankki räjähtää yllättäen, ja se tulee tätä kilkään, mikä näyttää se, missä tappava ammus tuli, niin se lähtee jostain niin kartan toiselta puolelta, lentää 5 sekuntia metsän läpi, ennen kuin se niin kuin sun tankki tulee edes näkyviin, ja sitten pitäisi jotenkin uskoa, että joku tyyppi on onnistunut one-shottaamaan ammusräkin tommosesta paikasta. Ei. Ehkä se vaan niin kuin ammuskelee siellä koko ajan sokkona. No ehkä se ammuskelee sokkona. Olen mä itsekin siinä pelissä saanut semmoisen tapun, että mä matsin alettua ammuin vaan sinne vihollisen spawniin kohti. Ja sitten pari sekuntia myöhemmin tuli, että Soralla Fio Destroyed joku. En tiedä, reported! Varmasti tuli raporttia. Mutta se oli vaan just, että joku... Olisiko ollut toi SU-122 tai SU-155, niin paukaat just semmoisen hirveen HE-murkulla semmoinkin vastustajan base, jos oli vastustunut johonkin fläkkivaunun viereen tai jotain muuta ja räjäyttänyt sen puhtaan HE:lla. Se oli hieno hetki. Joo. Ai siis, siinä on niin paljon hienoa, muutenkin hienoa mallinnusta on. Ja pieniä featureja, että täytyy kyllä silleen antaa paljon respektiä kehittäjille. Kyllä, ne on juuri tämä tasapaino realismin ja muun välilläkin. Sekin yksi päivä mä ajan aukeella. Mä näen, että tuolla on vihollisen vaunu. Se ammuskelee tänne päin. No, ehkä se ei osu minuun, että ehkä se ampuu onnistu. Sitten mä näen siellä, kun se ampuu liian lyhyen, aamussa tulee bounce. Okei, ja sitten se bounce meni aika läheltä. Siinä vaiheessa oli, että voi helvata. Ja sitten vaihdetaan vähän kurssia siinä. Että... Joo, sekin on kokemus, kun joku Tiger tai joku muu viholliset onnistaan sen, että se kimpoo maasta panssarivaunun alle, joku HE-granaatti ja räjähtää sinne. Se on hauska tapa menettää vaunu. Joo, ja sitten nämä kaikki ammusten lähellä räjähtämistä HE tai johonkin viereen, niin kyllä sekin jo vähintään keinauttaa, saattaa aiheuttaa enemmänkin. Juu. Ja pehmeeseen maaliin tietysti sirpaleet menee ja oho, kaikki tyypit otti damaa, vaikka se osui viereen. Juu. Esimerkiksi niin semmoinenkin hauska juttu, kun Jenkkien Tank Destroyer Pool tuli, missä oli nämä Wolverineet ja muut kaikki, mitä pidettiin aivan ylinaurettavan tehokkaina, koska ne oli hirveän hyvät tykit, ne on hirveän nopeita ja muuta. Joo, ja sitten niin heikko panssari, että siitä ampuu läpi ilman, että ammus räjähtää. Niin, ja sitten porukka huomasi, että paras keino taistella niitä vastaan flagpanserit. Että siellä menee kuitenkin kakkostierin konekiväärin varustettu flagpanserit ajaa niinku rintamassa sinne odottamaan, että tuolta tulee vihollisten puoltiimiä M10 ja sitten vaan semmoista niinku KK-sarjaa sinne päin ja sitten on palava rivi M10 ja hirveä rakechatissa, saatana huijarit tapoitte mun tankkini. Joo, mä läksin tappelemaan tota vastaan venäläisellä T60-sellä. Mm. Ykköstierin pikkuvaunu. Mä testasin kaikki ne. Kun rupesi vituttamaan liikaa ne helvetin jenkkitedet, niin mä grindasin kaikki venäläisten pienet kevyet tankit, että mitkä on kivoin, mutta se ensimmäinen oli kivoin, koska muissa on se tämä 37 millistä tykkeä, mikä ampuu tietysti hitaammin, mutta 60 20 millinen pikatykki. Kyllä. Ja siihen sai jotain erilaista ammustakin, joten mulla on sitten semmoista sirpalegranaattia ladattu, yeah. lastattu vaunu täyteen. Valitettavasti se on aika hidas. Siis kyllä nyt tuommoinen pikku tiedusteluvaunu, kyllä siinä nyt saisi olla saatana sporttiauton tehot, niinpä. Mutta ei ole. Mutta 20 millinen pikatykki, konekivääri, matala, jep. Alitehone. Sillä ajellaan, sillä on tosi hyvä mennä piilossa, kun ei siitä paljon näy ja näkee siihen ympärille. Ja sitten on vielä artillery support siihen grindattuna, että pystyy kutsumaan taivalta rakkautta havaittuihin jep. vihollisiin. Ja se on niin ihana, kun sillä näkee niitä TD-tä tai muitakin pehmeitä maaleja ja sitten tekee selvää. Sillä on saanut niin paljon ihania hetkiä aikaiseksi. Ja sitten siellä on tier 3 muut omat vaunut ja sitten mitä helvettiä, what the fuck reported, yep. You noob. Yep. YouTube, niin ihan kuin tier 1:llä pääsisi tosta vaan vahingossa tier 3-matsiin, että joo. Mut joo, War Thunder on peli, mikä tekee tosi paljon oikein. Joo. Ja oikeastaan ainoa, mitä mä sitten haluaisin valittaa, on just se, että jos ne rupeaisi niinku pikkusen puuttumaan enemmän niihin huijauksiin ja muihin, niin todennäköisesti pelaisin paljonkin lisää. Ja toki sit siinä on myös se, että se on se vähän varoittava esimerkki just tästä Combined Arms-meiningistä. Siinähän niin. Realistikissa voi tulla myös lentokoneella tankkimatseihin, mikä sitä aiheuttaa just sen, että siellä joku tyyppi lentää jonkun esimerkiksi, no semmoisiakin on tullut vastaan, joku tyyppi lentää jonkun siis tämmöisen strategisen pommikoneen kanssa taivaalla.
ja pudottaa se mattopommi, jos lastit sinne jonnekin vihollisen spawnin lähelle, sitten niin 10 tankkia räjähtää rivissä, ja se kaveri vaan lähtee takaisin tukikohta hakemaan lisää pommeja, tulee kohta uudestaan. Ja tiimin ainoa panssarin todentava on ajaa paskarinkin jossain rannasta jotain muuta, ja kun sen pelaaja ei koskaan ole ikinä opetellutkaan sen kanssa tekemään yhtään mitään. Ja vaikka opettelisikin ensin 20 millinen tykki tai hevode siihen saatana pommikoneeseen. Joo. No, näitä sattuu, mutta... Siis periaatteessa ideanahan olisi siis se, että pitäisi itselläkin olla joku vaikkapa hävittäjä, minkä rattiin voisi siinä kohtaa hypätä ilmataistelemaan sitä vastaan, niin kuin spawnaa uudestaan tankkiin, mutta... Siis Arkadessahan toi on ihan hauskasti toteutettu. Siinä on se tavallaan killstreak-bonuksena se, että pystyy spawnaamaan niitä lentokoneita ja sitten hyppäämään niitä vastaan taisteluja ja muuta. Se toimii. Sille 30 sekunnin ilmataistelukeikka ja sitten palataan takaisin panssarivaunuun. Se toimii. Mm. Vaikka se yleensä meneekin just siihen, että lentokoneiden rattiin hyppää semmoiset tyypit, ketkä ei osaa lentää. Eli sitten nähdään se, niin se ilme, että syöttää ei vaan mene joku niinku stuka lentää matalassa syöksyssä, konekiväärit laulaa ja ennenkin kalliorinkäisen pystyy ja yrittää kamikatsia tuhota yhden vihollisvaunun. Niin. Olen mä itsekin kokenut niitä kauhumetkin, kun hyppään jonkin rynnäkkökoneeseen ja hetkinen, mikä helvetin nappi pudottaa pommin. Sitten yrittää niin paniikissa katsella escapeista sitä ohjausnappia. Mikä pudottaa pommin? Mikä on raketti? Mitä mä teen? Ja sitten kun sä syöksyt ja pudotat ja sitten se ei oikaise. Jep. Joo. Ja sitten kuollaan. It happens. Jep. Joo. Mutta ne on hauskoja tilanteita, kun siellä tapahtuu näitä accidentally vihollinen kuolee. Ja kyllähän se peli on niin täynnä komiikkaa kuitenkin. Että mulla tuli yhdessä vaiheessa tosi kauniisti videopätkä siitä, kun mä vaan zoomailen siellä jotain joenvartta pitkin ja sitten mun tähtäimeen sieltä oikealta tulee katua pitkin ajaa oma panssarivaunu täyttää vauhtia ja plup, lennähtää siitä joen päälle ja plumps. Ja mä koko ajan zoomailen tähtäimessä ja katon ja rupeaa hirveästi naurattamaan sen, kun siellä vaan toinen kohta hukkuu sinne veden. Että okei, olisit voinut vähän katsoa eteen. No ei sitä aina ehdi, kun hana päällä. Ja joskus myös pelin... Sanotaanko venäläinen fysiikkamalli myös jakaa tämmöisiä pieniä yllätyksiä. Siinähän on tämä, että kun tiimi spawnaa, niin tiimi spawnaa sille vähän satunnaisiin paikkoihin sinne omalle spawnialueelle. Joskus joku saattaa spawnata vaikka kerrostalon yläkertaan, tai kaksi tankkia spawnaa osittain päällekkäin, ja sitten molemmat lentää jonnekin taivaan tuuliin. Ja sittenkin on replayt nähty just semmoinen, että koko tiimi spawnaa melkein niin yhteen paikkaan, ja kaikki tankit lentää pitkin taivaan tuuliin. Ja sitten katsellaan replayt hidastettua, että minne toi nyt toi... Maus lentää. Nyt se hävisi pelikartat kokonaan ja yllätyksi sattuu. Joo, yksi hieno tollainen tilanne oli, kun tuli tämä Hötgen Forest-kartta. Mm. Ja ihan ensimmäistä toista päivää pelataan siinä. Ja sitten huomaa, että joo, tässä ei näytä ihan nämä spoonipisteet olevan kohdallaan, kun tiikeri jonkun olohuoneessa ei pääse sieltä pois. No, jarrua peruutetaan, hinausvaijeri ja sitten nytkyttelee ja hae siinä sellaisen kulman, millä minä saan sen vedettyä sit sieltä pois. Ja sit siellä ollaan, että ihan hyvä homma. Käänny, lähden ajamaan sitä pois ja katon, aijaa, naapuritalossakin on tiikeri olohuoneessa. Sitä joku yritti vetää, mutta se ei niinku kattanut yhtään sitä kulmaa. Se koitti vetää sitä tiikeriä tai kulmaa vasten. Joo. Mä tuun sinne sivusta ja vaijeri kiinni ja sitten lähden vetämään sitä sivuttaista, peruutan, kiihdytän, nykäsen, ja sitten saa vedettyä sen pois, ja se mun äsken pois hinaama kaveri kattoo siinä vieressä ja aplodeeraa, ja sitten kaikki ollaan sille virtuaalisia high-fiveja, kun kaikki on saatu irti. Ja siinä kohtaa huomataan, että lopputiimi on kuollut jo 10 minuuttia sitten rintamalla, että olette ainoastaan 3 enää hengissä. En muista, miten siinä sitten kävi. Panssarisota on parhaimmillaan hyvin hienoa. Se on hyvin hienoa, ja ootko käynyt sitten ihan tällä vaikeammalla tasolla pelaamassa? Onko se nyt niin kuin historikolla? Joo. Joo. Se on sitten vähän turhan hoosia mun makuun, että mä tykkään itse, se realistikon on se mun juttu, niin että siltä tykkäsin pelailla. No vähän kun ei nää omistakaan mitään ID-tietoja, niin on tosi vaikea tunnistaa niitä, ja sitten... Kuka se nyt tässä joku aika sitten kommentoikaa sitä, että hupsista tappo kaveri, kun kaverilla oli Captured KV1. Kyllä, että jo kun siinä osapuolet menee historiallisella kalustolla per puoli. Kyllä, nimenomaan ja, siis niin kuin realistikissa, arkadessahan et sekoitellaan, mutta realistikissa mennään sitten... Kohtuullisen, kyllä, kyllä siinäkin sekoitetaan, mutta tässä... Vaikeimmassa tasossa, niin sitten on ehdottomasti just puoli vastaan, puoli Saksa vastaan liittoutuneet.
Ja sitten pitää jo tunnistaa vaunusta, kuka niin, siellä menee. Niin, sieltä on myös vähän heikko, kun sieltä tulee se suomalainen 3-1-B. Niin. Missä ainoa ero siihen venäläisen KV-1 on se, että se on vähän erilainen kamokuvio, jos on. Eli se tyyppi on vaihtanut sitä kamokuvioa tarkoituksella toisenlaiseksi saadakseen niin itselleen joku infiltrointivaunun tai jotain muuta. Joo, alkuvaiheessa oli lähinnä sitä, että mä vaan katselen, että minne päin piippu osoittaa. Yeah. Mutta se on kyllä todella hyvä oivallus, että siinä realistikissakin ei näe vihollisia kartalla minimäpillä ollenkaan. Joo. Mä muutaman kerran onnistuin just tekemään semmoisia, että se on semmoisia spawni kämppikukkuloja, missä yleensä porukka ja rivi on kukkulan rinteellä ammuskelemaan vastuuteen spawniin. Ja spawni on sitten kiertämään rauhallisesti niiden taakse. Ja sitten vaan yksi kerralla naksahteli sieltä vihollisten vaunuja pois kukkulan rinteestä, niin kun se joku viides tankki sieltä huomaa, että niin hetkinen, mitä täällä oikein tapahtuu, kun ympärillä palaa ja riehutaan. Ja se oli... Ei tommonenkaan World of Tanksissa onnistuu. Saman tien, kun sieltä tulisi esiin niin. Kukkulan takana, kaikki näki saman tien, pling, tossa on vihollisen vaunua, muuta on se. Joo, juuri tämä, että miten siinä onnistuu taktikointi. Mm. Oikeanlainen taktikointi ja kyttääminen ja kyyläminen ja oikein tällainen yllätysten suorittaminen. Ja sitten tietysti tekin saa joskus vähän paskat housuun, kun joku tulee ja yllättää. Ja kaikki nämä vauriomallin jutut siinä, siinäpä ollaan niin kuin tykin piippurikki. Ja moottoririkki ja teloketju poikki ja vielä 20 sekuntia kestää, kun miehistö korjaa vaunua. Siinä aikana ei pysty itse tekemään mitään, koska miehistö korjaa vaunua ja näkee, tietää, että tuossa kukkulan takana tulee vihollisen panssarivaunu, joka kiipee tuota kukkulaa ja kohta se näkee mut. Se on parhaimmillaan erinomaisen hyvä peli. Mm. Siinä on, mikä sulla on menestynein tehtävä? Menestyneen tehtävä. Niin, no eniten killejä. Millä vaunulla vai? No esimerkiksi. Tigerilla selvästi. Joo. Se, sillä mä oon pelannut paljonkin, se on todella hauska vaunu. Se on, sitä itketään tämmöiset, niin kuin nämä niin sanotut weirabu-tyypit itkee sitä, että kun Tiger ei ole pysäyttämätön, samanlainen pysäyttämätön sotahirviö kuin korkkarissa, mutta kun sillä saa pelata, niin se on ihan hirvittävän hyvä vaunu. Ja no, eihän se peli ole korkkari. World of Tanks, se ei ole simulaattori. War Thunder ei ole simulaattori. Sillä mennään pienillä etäisyyksillä. Tasaverosta vastustajaa vastaan. Jep. Se ei ole sitä, että sulla tulee tuolta 50 venäläistankkeja, jota on vastassa 8 stugia ja 2 panzernelosta. Ei, siellä on tasajoukot. Siis jotkut ei nyt vaan niin kuin taju tätä. Plus sitä, että kenttien, että kentät on kokoon puristettu ja etenkin tanksissa. Jep. Että World of Tanksin yksi kenttä, niin sen koko pituus on suurin piirtein se tiikerin tykin keskimitan ampuma etäisyys. Mutta sekin on siinä War Thunderissa hauskaa, että joissain kartoissa pääsee melkein ampumaan spawniin, jos on joku tiikeri ja osaa oikeasti tähdätä sen kanssa hyvin, niin saa hyvin nopeasti karsettua vihollista hyvin tehokkaasti pois. Mm. Ainakin siihen kohtaan, että joku P4 Thunder tai P4 Lightning tai joku muu tulee taivaalta ja palopommi katolle. Joo, se on myös kiva, kun miten ne optiikat on erilaiset ja tähtäimet on erilaiset ja ammusten käyttö on erilaista, että tosiaan jollain iso tykkisellä vehkeellä, kun siellä menee ja sitten ampuu. Ja mulla oli jonkun SU-105-2 TMS kanssa pitkään sellaista, että oli niinku ihan vitutti helvetisti joka laakauksen jälkeen, kun niin hirveät pölyt ja se vaunu keinuu niin paljon, että mä en näe minnekään se ammus puto, että mikä on kohteen etäisyys, pitäisikö mun lyhentää, pidentää, en tiedä, kun se vehje vaan menee näin ennen kuin se asettuu. Jep. Sitä sai sitten parannettua faunua päivittämällä, että keinuu vähän vähemmän kuin paremmat jouset ja tykissä parempi kiinnitys, mutta... Joo, se oli vähän sama niin kokemus kuin se venäläisten ensimmäinen TD-vaunu, missä on just se, että se heilahtaa niin paljon taaksepäin, tulee niin hirvittävät savut, että sitä kyllä lentorataan näe. Joo, siis jotenkin se, voi helvetti, se olisi ihan hirveä. Piti niin nopeasti päästä siitä ero kuin mahdollista. Ja sitten kun vaihtui saksalaiset eri vehe, missä siististi näkee lentorulla, että kaikki tankit toimii hyvin ja muuta, niin se oli hauska. Hyvin osu. Kyllä. Jokohan tässä on puhuttu tarpeeksi tankeista. No ei oikeastaan, mutta ehkä olisi aika pistää vähän pillejä pussiin, ennen kuin taas on 3 tunnin ohjelma. Joo, tämä on vasta vähän ylituntinen. No niin. Mutta niin, tankit on hirveän kivoja ja mukavia. Kyllä, jos ihan tämmöinen suomalaisen
täkyn voi antaa, että jos tankit kiinnostaa enemmänkin, niin Parolassa Hämeenlinnan kupeessa on panssarimuseo. Parolan panssarimuseo on paikka, missä kannattaa käydä. Kyllä, siellä on aina hauskaa. Kyllä, ja siellä on ihan oikeasti maailmanlaajuisesti merkittävä kokoelma vaunuja ja paljon harvinaista kalustoa, mitä ei hirveästi muualta löydy. Kyllä, tähän täytyy nyt se vähän mainita, että silloin kun World of Tanks oli tuleva juttu, ei ollut vielä julkaistu länsimaissa juurikaan, oli ehkä eka beta tullut lännessä. Mutta kun tyypit olivat vielä, se ei ollut vielä hitti, ja sitten herra toimitusjohtaja ja herra markkinointijohtaja tekivät tämän Euroopan kiertueen, että ekaa kertaa esittelemässä peliä länsimaiselle lehdistölle. Sitten tuli Suomeen ja että meillä olisi hotellihuone Helsingissä, että tuks kattoon peliä. Mä siinä, että totta, kun olet tämmöinen panssarijuttu ja olette tämmöisiä sotapelityyppejä, niin tiesittekö, että meillä on tämmöinen panssarimuseo? Ja tyypit tuli Hämeenlinnaan ja minä menin Hämeenlinnaan, moikattiin juna-asemalle, ajettiin taksilla panssarimuseolle. Siellä tytöt ei ollut vielä edes avanneet museota, me oltiin päivän ensimmäiset asiakkaat. Se oli talvella. Mä tein aina eri kysymyksen eri panssarivaunun äärellä, siellä aina kannoin videokameran hankkeen ja kysyin kysymykseen. Se oli, Viktor ei ollut koskaan eläissään nähnyt saksalaista panssarivaunua. Siis ne tyypit, tommosia sotapelityyppejä tekevät panssarisotapeliä, mutta ei ollut koskaan nähnyt saksalaista panssarivaunua. Se oli hauska. Jep. Ja sit se osti 2 kassillista kirjoja museokaupasta. Hienoa. Se oli oikein vankata. Mä oon sitä aina sen jälkeen, kun on ollut joku eventti, niin mä oon vienyt sille jonkun tuliaisen. Niin sitten se oli toi viime vuoden Puolan reissu. Mä vein sille Suomen ilmavoimien jonkun värikuvahistoriikin, missä kannessa oli hienosti suomalainen kone, hakaristi tunnuksi, lentokone. Ja se sitten oli siinä, että I can't show this in public. Sitten se on sitä, esitteli mua myöhemmin muille ihmisille. Tämä on se tyyppi, joka antoi mulle se hakaristin kirja. Se oli siitä selittänyt muille Wargamingin tyypeille jo. Ja Domen maine leviää maailmaa. Maine leviää. Joo, se oli hyvä keissi. Sen jälkeen ne ihastui museo ihan täysin. Ja sen jälkeen siellä museolla on käynyt Wargamingin porukka, paljonkin panssarituntijoita sun muita siellä on järjestänyt. Votti-yhteisö on järjestänyt siellä miittä ja JNE. Ja museolla ovat olleet hirvittävän tyytyväisiä siihen, että ne on saaneet ihan kokonaan uuden audienssin tämän yhden pelin ansiosta. Se on avannut niille niin kuin, kaiken. Hienoa. Se on helvetin hienoa, miten nämä jutut toimii. Ja siis kyllähän just oli uutinen siitä, että Suomen ilmailumuseo Vantaalla, sen kävijämäärät on 2-kertaistuneet 5 vuodessa. Ja me on aika pitkään harrastettu siellä simulaattoriporukkojen kanssa, virtuaalilentäjien kanssa, kaikennäköistä toimintaa, osallistuttu tapahtumiin. Siellä on ollut simulaattoreita, meidän ylläpitämiä simulaattoreita vieraiden pelattavana. Sinne on rakennettu nämä Messerschmitt-simulaattoria. Yksi tai 2 muutakin simulaattoria, missä yleisö voi varata lentoaikoja. Että siellä on hyvin paljon ollut simuporukat yhteistyössä sen kanssa. Ja se on aika hauska, että tälläkin hetkellä sitten ilmailumuseosäätiön hallituksessa on jo 2 virtuaalilentäjää. Porukkaa, mitkä aloitti ihan vaan, no oli mitä oli simu kiinnostusta muuten, mutta simu yhteisön kautta ollut sitten paljon tätä aktiviteettia, minkä kautta päätynyt museotoimintaan, minkä kautta päätynyt hallitustoimintaan. Että siellä on tämä vanhempien patujen ja nuoremman polven, nuorempi polvi, 50-vuotiaat, yhteistoiminta on ollut erittäin hyvä. Joo, synergia kiinnostaa, samanlaisia kiinnostuskohtia kuin viimeksi päin. Kyllä, että se toimii. Loistavaa. Joo. Ehkä tämäkin toimi nyt tässä näin, että hei Mikko, kiitoksia taas kerran. Jep. Mistä me puhuttaisiin ensi kerralla? Olisiko ensi kerralla semmoinen peruskaava? Tai vähän mitä ollaan pelailtu ja mitä pelimaailmassa on tapahtunut muutakin kuin panssarivaunuja.
mutta kaikki muu on niin vähän merkityksellistä. Jep, mutta yritetään silti innostua. Okei, onko meillä mitään muita sellaisia aiheita, mitä me voitaisiin tärpätä, että mitä voitaisiin käsitellä joskus muu tulevaisuudessa? No ainakin ne Warhammerit. Warhammerit pitäisi sitten. Sitten se varmaan pitää tehdä jollain muulla tavalla kuin tässä green screenillä, että etsitään, otetaan joku matto ja kamera puistoon ja sitten puistossa leikitään niillä vai? Antaakohan kunnia periksi? Katsotaan, mitä keksitään. Okei. Mutta hei, kiitoksia teille. Nähdään ensi kerralla. Hei.